eurooppalaisia venevalmistajia, joka ei ole jäänyt tuleen makaamaan talouden tilanteesta huolimatta. Uusia malleja on esitelty jatkuvasti, viimeisempänä niistä tämä 300 Fly. Käydään tutustumassa veneessä. Huomionarvoista tässä 300 Flyn avotilassa on ensinnäkin iso uimataso, missä on helppo liikkua. Se tosiaan on lisävaruste tai jatkettu uimataso. Sen lisäksi meillä on kiskojen varassa etäisyys säädettävä peräpeili, eli avotila ja uimatason suhdetta voi muuttaa. Erinomainen asia on myös erittäin hyvät portaat. Tähän kokoluokkaan nähden niin erittäin hyvät portaat, kiinteät portaat Flybridgelle, ja samalla askelma toimii myös sivukannelle kulkemiseen. Sivukannet on leveät ja helppokulkoiset, tämä kokoluokka huomioidaan. Pienen Flybridge-veneen yläohjelma voi olla monesti vähän ongelmallinen ihan jo koon puolesta, mutta tässä 300 galeonessa on onnistuttu aika hyvin. Penkin istumakorkeus on, jos ei nyt iso, mutta ainakin niin kuin kohtuullisen korkea. Laitakorkeus on 60 senttiä ja 4-5 matkustajaa mahtuu tänne yläkertaan hyvin. Tämä keulakaljulassa on varsin hyvin tilaa. Ja ennen kaikkea valoa näiden isojen runkoikkunoiden ja isojen kattoikkunoiden ansiosta. Vuode on varsin hyvän kokoinen, varsinkin kun laitetaan tänne sivuihin noin jo saatavilla olevat täytepalat, milloin poikittaissuuntaan tai viistosti nukkuen tuonne myönnostuu 2,20 metriä pitkää vuodetta. Viimeistelyn taso on galeonin tyyliin varsin hyvä. Puutyö on siistiä, materiaalit on hyviä, kaikki paikat on verhoiltu varsin pitkälle. Ja esimerkiksi tämmöisiä niin kuin detaljeja, niin kuin tämä kattoikkunan puinen kehys, niin näitä ei kovin monestikaan enää moderneista veneistä löydy. Täällä on käsipuutyö vielä voimissaan. Täällä Midcabinissa on todella hyvän kokoinen parivuode ja varsin hyvin päätilaa täällä päätypäädyssä. Eli täällä pystyy hyvin istumaan ja lukemaan esimerkiksi. Sen sijaan tuosta keskiosastaan tämä vuoden ilmatila on aika rajoittunut, eli jalkoja ei saa esimerkiksi koukkuun tuossa alla, mutta pinta-alaa on paljon ja täällä pääpäädyssä ilmatilaa paljon. Tämä WC-tila on täysin riittävän kokoinen toimijakseen myös suihkuna. Tankkimittarit on koottu kaikki tänne. Huomionarvoista on se, että tuossa on tietysti makea vesi, sitten on septitankkimittari, mutta kaikkiin galeon malleihin vakiona kuuluva harmaa vesitankki myös, mikä on aika harvinaista. Tämä kansisalonki on kohtuullisen perinteinen muodostuen tässä paapuuren puolen uusohvasta, ruokailupöydästä, pentteristä ja sisäohjaamosta. Kokonaisuus toimii varsin hyvin. Pikku detaljina mainittakoon, niin tämmöiset avautuvat sivuikkunat molemmilla puolilla, mikä ei aina ole itsestäänselvyys.